Moikka vaan kaikille. Mun piti tulla seuraavaksi puhumaan, että äiti pääsee kotiin täältä. Mun nimi on Mika Seppälä ja olen aika tuore tässä politiikkahommassa. Ehkä noin pari kuukautta on ollut vasta mukana. Lähdin mukaan ensinnäkin sen takia, että Jenni pyysi 3 kertaa. Jennille ei sanota ei. Sitten toinen syy on se, että vaikka en välitäkään politiikasta kovin paljon, niin politiikka on kuitenkin sellainen ainut väline, millä pystyy jotenkin vaikuttaa yhteiskunnallisiin asioihin. Mä en ole vihreät puolueessa ollut vasta kuin tosiaan sen pari kuukautta, mutta nämä vihreät arvot on ollut mulle kyllä aika tärkeitä lähes koko elämän. Ja syy minkä takia vihreät arvot on mulle tärkeitä on se, että ehkä enemmän kuin koskaan niin tämä maailma tarvitsee tällä hetkellä sellaista välittämistä, pehmeitä arvoja, tasa-arvoa ja kaikkien ihmisten huomioon ottamista. Tämä viimeaikainen poliittinen keskustelu, varsinkin täällä Kouvolassa, niin on aika tällaista negatiivista ollut, voi luokitella lähinnä jo vihapuheeksi ja sellaiseen en halua missään nimessä ryhtyä ja pikemminkin haluan taistella sitä vastaan. Mä oon myös ehdokkaana sekä kunta- että aluevaaleissa. Vaalinumeroa ei vielä ole, mutta että sitten kun se tulee, niin saatte sen kyllä tietää. Mun vaaliteemoja on kulttuurin ja liikunnan tällaisen niin kuin vastakkainasettelun poistaminen. Mä oon itse ollut urheilupuolella töissä aika pitkään, olen tälläkin hetkellä. Ja mua on aina häirinnyt se, että liikunta ja kulttuuri jotenkin asetettu aina vastakkain. Mun mielestä ne on aika samaa asiaa. Molemmat on kulttuuria, toinen on ruumiin kulttuuri ja toinen hengen kulttuuri. Molemmat on tosi tärkeitä asioita mulle. Sitten toinen asia liittyen tähän liikuntaan, niin lasten ja nuorten liikkuminen on tosiaan sydäntä lähellä. Lasten ja nuorten liikkumattomuus maksaa enemmän kuin sen mahdollistaminen. Eli jos lapset ja nuoret ei liiku, niin jossain vaiheessa lasku tulee sitten yhteiskunnalle. Sitten tasa-arvo, ihmisoikeusasiat on todella tärkeitä. Mun mielestä kaikki ihmiset sukupuoleen tai sukupuolettomuuteen tai seksuaaliseen suuntautumiseen tai uskontoon, väriin, rotuun, ihan mihin vaan, niin kaikki ihmiset on tasa-arvoisessa asemassa. En hyväksy sellaista eriarvoisuutta ja pyrin sitä estämään kaikin keinoin. Ja tällä hetkellä niin politiikka on oikeastaan ainut väline siihen, millä sitä pystyy laajemmassa mittakaavassa estämään. Mutta tosiaan tällaisia ajatuksia mulla, ja sitten ehkä kun vaalikampanja lähtee enemmän liikkeelle, niin sitten tarkennetaan näitä teemoja ja ollaan sitten ehkä yhdessä kaikki vielä tuolla Manskilla ja muuallakin näkyvissä, mutta kiitos, että sain tulla tänne puhumaan, ja sitten mä haluaisin tässä vielä erikseen, en mä tiedä onko tämä nyt kiitos vai mikä, mutta Jennille vastuu siitä, että se pyysi mut tähän hommaan mukaan, että Jennillekin voin antaa pienet aplodit tässä välissä. Eli syyllinen on aina löydettävä tässä tapauksessa, se on joku muu kuin minä. Ei mitään, kiitos kaikille ja kiitos kun olette tullut paikalle. Nyt äitikin pääsee kotiin.